Tullut on taas maanantai ja aluks tämän surkeen aamun. Tuntuu niinku olis joku tässä herättänyt ylös haamun. Toiset polttaa piipun ja mulla jo edes aamun natsaa. Auttaiskohan pötsiä, jos litra vettä sisään satsaa? Muistatko silloin, kun päätimme, että 5 viikkoa ravintolassa vaan? Toinen on hiljaa niin kauan ja vasta nyt ei ne nuoret, puhumattakaan nyt meistä, kestetä edes viikkoakaan. 2 vanhaa sukkaa siinä silmää ei nyt enää juokse. Eikä juokse sukkakaan, sillä tänäinen mee työnantajan luokse. Pärstä seisoo paikallansa, aivon toiminta ei huomaa. Nenä on kuin oja, kaiken jättää kaivajansa huomaa. Kaksi kunnon yläraja, vaan ei mitään muuta. Rytmikästi vapisevat siinä eikä suinkaan aivan syyttää. Jospa pistäis hammasharjan kouraan, niin ei mene hukkaan. Pesuliike verraton se äkkiä nääs putsaa hampaan. Muistatko hampaat, kuinka ennen pestiin? No kaivettiin tikulla vaan. Toinen on hiljaa niin kauan ja vasta nyt ei ne kuoret. Nyt kuoret pysy enää